tilojen puolesta ja pienimuotoinen väkimääräkin puolesta, vaikka tupa on täynnä. Pienimuotoinen sen sijaan ei ole Suomen maa. Pinta-alalla on ehkä, mutta merkitykseltään se on aivan oma ja ainutlaatuinen. Meillä on täällä ainakin yksi sotaveteraani, jonka ikäpolvea ja sukupolvea me saamme kiittää meidän vapaasta maasta. Halkikylän pienen hiljaisen astuu joukko urheilija. Siinä toinen toistaan tukien askel askeleelta kotiin päin. Kauas jäi jo veritantereet, mutta laukaukset korvissa vain soi. Mielessä vain voiton seppeleet, kohta sota-asun heittää voi. Heidät puetaan valkoisiin vaatteisiin, heille annetaan seppeleet. Heidät palkitaan, heidät kruunataan. Sodan jälkeen kyyneleet kuivataan. 2 vuotta sitten kirjoitin kirjeen täältä jostakin. Kaipa näitä juoksuhautoja tarkattiin. Sinä kuulit, sinä autoit niin. Nyt on taistelut päättyneet. Uusi päivä kohta alkaa voi. Viholliset ovat maahan kaatuneet. Voittolaulu kohta soi. Heidät puetaan valkoisiin vaatteisiin. Heille annetaan seppeleet. Heidät palkitaan. Heidät kruunataan. Sodan jälkeen kyyneleet kuivataan. Saavat asustaa kanssa kuninkaan. Saavat astella taivaisiin. Eikä enää taistella milloinkaan. Sodan jälkeen haavat sidotaan. Pyydän teitä nousemaan ylös ja laulamme maamme laulua. Mulla on vähän sanottavaa teille ennen kuin minä alan puhumaan. Lainaan Pietari Vallusta, joka oli Ranskan eräs kuuluisampia herätyspuhujia joskus 1500-luvun kahta puolen. Ja hän sanoi näin: ennen ette saa ruokaa, ennen kuin olette kuunnelleet sen, mitä minulla on sanottavana. Ja tämä pätee nyt sitten myöskin tähän jouluun.
arvoisat suomalaiset ja kaikki läsnä olevat henkilöt. Hyvää itsenäisyyspäivää teille kaikille. Meillä on vaimoni kanssa, menen näin henkilökohtaisuuksiin heti alkuun, 3-kertainen juhlapäivä tänään. On itsenäisyyspäivä ja yhtenäisyyspäivä ja hääpäivä. Kaikki muut, taikka sanotaan näin, että nämä pari asiaa, itsenäisyyspäivä ja hääpäivä, tulevat aivan niin kuin itsestään. Mutta sitten tuo yhtenäisyyspäivä, se on vähän sellainen asia, että sitä saa harjoitella joka päivä. Siis tarkoitan pariskuntia, nyt älkää katselko toisiaan, ne menkää sinne oman takiaan. Ajatellessani Suomen itsenäisyyttä, se ei suinkaan ollut automaattinen asia ja selviö, että olemme saaneet asua vapaassa maassa noin 97 vuotta. Ja sitten myöhemmin ihan vakinaisessa. Tiedättekö muuten, rinnastetaan nyt hyvin monia asioita tässä puheessa. Tässä käydään ajallista sotaa ja hengellistä sotaa. Ja tiedättekö muuten, mikä oli ja on kaikkein pitkäaikaisin sota? Se on täällä näin, oman takin alla. Se on se pitkäaikaisin sota. Ja se jatkuu yhä. Itsemme kanssa meillä on suurimmat vaikeudet. Jos joku on eri mieltä, niin koetapa katsoa uudestaan sinne takkisalle. Näin se vain on. Huenkilulla lehdestä kopsasin otsikon ja se kuului näin. Me hengen mahti. Se oli Huenkilulla lehdessä. Puhutaan talvisodan hengestä ja yhtenäisyydestä, joka oli voimatekijä sota-aikana. Ja se pätee myös hengellisessä sodassa. Vaalikaamme yhtenäistä seurakuntaelämää. Me puhumme yhdistävästä hengestä. Tämä me hengen mahti kuuluu joillekin, mutta meille kuuluu pyhän hengen mahti. Sillä Raamatussa sanotaan, että uskovien suuressa joukossa oli yksi sydän ja yksi sielu. Ja niin se pitäisi olla vieläkin. Ennen tätä räjäytystä yli joen, sitä siltaa myöden, mutta siellä oli pahasti haavoittunut kaveri. Joen yli oli kaiken varalta rakennettu niin sanottu juoksupuomi, joka oli vihollisen tulitukseen nähden niin sanotussa kuolleessa kulmassa. Sellaiset, jotka ymmärtävät, mitä on kuolleessa kulmassa oleminen, se tarkoittaa suojassa olemista. Tällä kaverilla oli tällainen kuollut kulma tätä juoksupuomia ylittäessään, ja hän ei pystynyt kävelemään. Hän pääsi itseään vetämällä, hinaamalla käsillään tuota puomia myöden, jossa oli kaksi tukkia rinnakkain. Vihollinen yritti ampua hänet, mutta ei sattunut, ei osunut. Hän pääsi omien puolelle, jossa hänet otettiin vastaan. Ja hoidettiin
määrätynlaisella tavalla, mutta siinä vaiheessa hänet todettiin kuolleeksi. Hänet pantiin ruumiskasaan. Haavoittuneet kannettiin autoon. Silloin tuo kaveri sanoi sieltä kuolleiden joukosta, ottakaa minutkin mukaan. Se oli se toinen asia. Ottakaa minutkin mukaan. Hänet otettiin mukaan. Kaveria ei jätetty. Me kaikki ihmiset olemme enemmän tai vähemmän elämän taistelujen rampauttamia. Siis syntisiä. Eräänä hetkenä meillä kaikilla on virran ylitys. Onneksi siihen on Jumala tehnyt mahdollisuuden. Jeesus rakensi Golgatalla meille mahdollisuuden ylittää tuo virta. Vaikka kuinka heikoilla voimilla haavoitettuna, se on mahdollista tänä päivänä. Emmekä haluaisi jättää yhtään kaveria vihollisen käsiin. Emme yhtään. Emme yhtään teistäkään, vaan haluaisimme, että kaikki ovat mukana siellä oikealla puolella. Sillä puolella, johon tulivat ne, jotka olivat haavoitettuina sinne, päässeet yli toiselle puolelle. Sanonkin sinulle, toivoisimme, että vaikka olisit kuinka toivottomassa tilassa, haavoitettuna, runneltuna, sinulla on toivoa, sillä se työ on valmis, se juoksupuomi on valmis siellä kuolleessa kulmassa, johon vihollisen ansat eivät eikä luodit yllä. Vihollinen on 1000 juonten mestari, joka haluaisi tappaa sinut ennen kuin pääset toiselle puolelle pelastettujen joukkoon. Mutta sinulla on mahdollisuus tähän, kun sanot vain, ottakaa minutkin mukaan. Olet kuoleman alainen. Jeesus tuli pelastamaan sinut elämään. Olet kuoleman alainen, tahdotpa tai et. Se on sinun osasi, se on minun osani, mutta on eri asia, minkälaisessa suhteessa me olemme pelastaja. No niin. Tämä tällä kertaa. Mitä vähemmän minä sanon hänen jälkeensä, niin sitä vähemmän minä tuhoan. On viisainta vaihetta. Lauletaan yhdessä laulu Oi kuningasten kuningas. Ja se numero on 579. Kiitoksia.
sitä vaan.